Olemme seuranneet vuosia aurinkoenergiateknologian kehittymistä 2000-luvun alusta lähtien. Silloin teknologia oli uutta ja kallista. Myös sähkön hinta oli Ukrainassa niin alhainen, ettei aurinkopaneeleja ollut silloin järkevää asentaa. Näistä ajoista tilanteet ovat muuttuneet dramaattisesti. Tekniikka on kehittynyt ja nyt tarjolla oli paljon halvempia ratkaisuja kuin ennen. Samanaikaisesti sähkön hinta nousi valtavasti, varsinkin viimeisen 2 vuoden aikana. Silti epäilimme ja odotimme ennen kuin harkitsemme omaa aurinkovoimalaa. Sota muutti tilanteen. Lokakuussa 2022 Venäjä alkoi hyökätä Ukrainan infrastruktuuriin laukaisemalla ohjuksia sähköntuotantoketjun tuhoamiseksi ja jättäen koko maan ilman sähköä, lämmitystä ja vettä useiksi päiviksi. Hyökkäykset toistuvat viikoittain jopa 100 pitkän kantaman ohjuksella ja kamikaze-droonilla ympäri Ukrainaa. Tällaisissa tilanteissa vietimme päiviä sen mukaan, miten sähköt olivat päällä tai pois. Toimistolla työskentely oli haasteellista, koska me saimme sähköä laitteillemme vain 4 tuntia ja toiset 4 tuntia me vain odotimme. Tämä ei ollut vain epämukavaa, vaan aiheutti myös laitevikoja. Toisinaan laitevaurioiden korjaaminen kesti muutamia päiviä. Syksyn ja talven aikana Venäjä tuhosi ja vaurioitti jopa 60% Ukrainan sähköntuotantokapasiteetista. Ukrainan ystävät EU:sta, Yhdysvalloista, Kanadasta ja monista muista maista auttoivat ratkaisemaan ongelmia lähettämällä laitteita sairaaloiden, koulujen ja muiden tärkeiden laitosten sähkönsyötön palauttamiseksi, toimittamalla generaattoreita vaihtoehtoisiksi virtalähteiksi. Silloin ajattelimme, että nyt on aika uudelleen tarkastella ajatusta aurinkovoimalasta, joka voisi antaa meille enemmän sähköomavaraisuutta. Aurinkovoimalla voisimme toimia riippumatta siitä, kuinka hyvä tai huono sähkön tilanne Ukrainassa olisi. Lisäksi ajattelimme, että vaikka sota loppuisi ja tilanne paranisi, niin hyötyisimme siitä, että meillä olisi oma aurinkovoimala, joka säästäisi tuhansia euroja, jotka muuten maksaisimme sähkölaskuina. Mietimme eri vaihtoehtoja ja päätimme rakentaa oman voimalaitoksemme vähitellen, aloittaen vähemmän tehokkaasta laitoksesta ja lisäämällä sitten lisäpaneeleja ja inverttereitä vastaamaan vaadittua kapasiteettia. Nykyinen sähkönsyöttömme keskusverkosta on 60 kilowattia. Suureksi iloksemme saimme tähän projektiin 2 apurahaa anteliaisilta lahjoittajilta Yhdysvalloista ja Suomesta. Tällä teholla voisimme helposti käyttää kaikkia muita laitteita, paitsi painokonetta, ja tietysti tietokoneita, valoja ja niin edelleen toimistoissa. Voimalaitoksen rakentaminen alkoi elokuussa 2023. Asennusyhtiön insinöörit tulivat mittaamaan katon paneelien sijoittelua varten pian sen jälkeen, kun suunnitelma oli laadittu. Tiimimme aloitti katon korjauksen ja huoneen kunnostamisen invertterien ja turvalaitteiden asennusta varten. Tämä oli vaikein ja aikaa vievin työvaihe, lähes kaikki työt tehtiin käsin. Peitimme katon pinnan teräsbetonikerroksella ja kiinnitimme sen sitten 2 bitumikerroksella. Käytettyjen materiaalien tuli olla sellaisia, että ne kestävät vähintään 25 vuotta ilman lisäkorjauksia. Tämä on keskimääräinen aika, jonka aurinkovoimalan on tarkoitus toimia. Viime vuonna me ostimme kaikki aurinkovoimalaan tarvittavat laitteet ja materiaalit mukaan lukien 55 kanadalaisen Solar-yhtiön valmistamaa aurinkopaneelia ja 2 itävaltalaista Fronius-invertteriä. Ne toimitettiin meille syyskuussa ja varastoitiin jatkoasennusta varten. Toinen iso työvaihe oli paneelin telineiden valmistaminen. Olosuhteemme vuoksi emme voineet ostaa niitä, vaan jouduimme valmistamaan ne itse paneelimme mittoihin. Jotta telineet kestäisivät vähintään 25 vuotta ilman uudelleenmaalausta, ne sinkkikäsiteltiin. Jotkut osat saimme ostaa valmiiksi sinkitystä teräksestä.
Kun kaikki osat oli hitsattu yhteen, ne hiekkapuhallettiin ja maalattiin ruosteenestomaalilla. Tästä työvaiheesta tuli kalliimpi kuin mihin me olimme varautuneet, mutta nyt nämä rakenteet ovat tehty kestämään vuosia kovissakin olosuhteissa. On sanottava, että otimme turvallisuusasiat erittäin vakavasti voimalaitostamme rakentaessamme ja käytimme parhaita laitteita ja materiaaleja. Tulipalon tai laitevikojen välttämiseksi me ostimme vain Euroopassa ja USAssa valmistettuja sertifioituja laitteita, osia ja niin edelleen, emmekä markkinoillamme myytäviä halvempia kiinalaisia laitteita. Koko kattoremontti ja paneelitelineiden valmistus vei meiltä lähes 7 kuukautta. Talvi häiritsi työtämme, mutta olimme loppujen lopuksi valmiita voimalaitoksen asennukseen maaliskuussa 2024. 2 insinööriä asennusfirmasta saapui paikalle. 4 päivän aikana he saivat asennustyöt valmiiksi ja paneelit sekä inverterit kytketyiksi. 12. maaliskuuta 2024 me aloitimme sähköntuotannon aurinkovoimalaitoksella. Aurinkovoimalaitoksen tuotantokapasiteetti on toistaiseksi rajoitettu kulutusme tasolle, vaikka aurinkoisina päivinä se pystyy tuottamaan sähköä yli tarpeen. Kesällä kennot voivat tuottaa sähköä paljon enemmän kuin mitä me työpäivänämme kulutamme. Talvella sähkön tuotanto laskee 10–15% laitoksen kapasiteetista. Sähkön tuotannon epätasapainon poistamiseksi Ukrainassa annettiin viime vuonna uusi laki, joka kannustaa yrityksiä rakentamaan omia aurinkovoimaloita. Uuden lain myötä me voimme myydä ylijäämäsähkön valtion verkkoon. Myynnistä saaduilla varoilla me voimme sitten ostaa talvella valtion verkosta sähköä niinä kuukausin, jolloin oma sähköntuotantomme on vähäistä. Uusi sähköntuotantolaki tulee auttamaan koko Ukrainaa tilanteessa, jossa vihollinen tuhoaa maamme sähköntuotantoa ja jakelua. Hajautettu energiantuotanto on energiantuotantojärjestelmän kehittämisen käsite, joka kannustaa sähkön kuluttajia, yksityisiä tiloja, yhteisöjä ja yrityksiä paikalliseen itsenäiseen energian tuottamiseen. Me olemme nyt toimittaneet tarvittavat dokumentit sähköyhtiön käsiteltäväksi, jotta voimme allekirjoittaa heidän kanssaan sähköntuotantosopimuksen. Tämän videoraportin lopussa haluamme kiittää ystäviämme ympäri maailmaa myötätunnosta, rukouksista ja taloudellisesta tuesta aurinkovoimalaitosprojektissamme. At the end of this video report we like Torstai thank our friends around the globe for your compassion, prayers and financial support in our solar